Iida täältä PKS:n sähkökaupalta, moikka. Ja Juha sähkökaupalta myös tässä, moi. Kuluneen kesän ja syksyn aikana ollaan todistettu aika poikkeuksellisiakin tilanteita tuolla sähkömarkkinoilla, kun sähköhinnat on vaihdellut aika voimakkaasti. Et kesä oli todella halpa, taisi olla ihan ennätyshalpa, ja nyt sitten syksyllä ollaan todistettu myös aika koviakin päiviä. Hinnat on noussut todella korkeiksi joissain tilanteissa, eli vaihtelu on ollut tosi suurta. Mistä tämä oikein johtuu, Juha? No tässä on taustalla kyllä aika monta syytä, mutta keskeisimpänähän tässä varmastikin on se, että tämä meidän oma sähköntuotanto on hyvin sääriippuvaista. Meillä tuulivoiman merkitys on kasvanut kaiken aikaa ja se vaikuttaa myös hintoihin todella paljon, minkä verran meillä tuulee. Eli noita kalliina päivinä meillä on ollut hyvin pientä tuulivoimatuotanto, kun meidän kapasiteetti on noin 7000 megawattia. Niin pienimmillään se on ollut ihan jopa 10 megawatteja vaan tämä meidän tuotanto. Kun taas esimerkiksi tänä päivänä, kun tuulee melko kovasti, niin tänä päivänä jopa 5000 megawattia on meillä tämä tuotanto, mikä esimerkiksi tämän päivän kulutuksesta niin noin puolet jo täyttää tämä meidän tuulivoima. Tällä on todella suuri merkitys. Miten sitten tämä meidän vesivoima? Nyt ainakin täällä Itä-Suomessa ollaan huomattu se, että vedet on tosi matalalla. Vaikuttaako tämä jollain tavalla sitten tähän sähköhintaan? Kyllä se vaikuttaa. Eli tässä on tosiaan meillä todiste tuossa vieressä, pieni joki virtaa siinä ja siinä nähdään, että pinta on kyllä todella matalalla. Eli taitaa olla noin metri alempana kuin mitä se noin keskimäärin on. Ja tämä todellakin vaikuttaa. Itä-Suomessa on vettä varsin vähän. Mutta onneksi tässä on semmoinen tilanne, että valtaosa tästä meidän vesivoimalla tuotetusta sähköstä tuotetaan Norjassa ja Ruotsissa. Ja siellä taas on ollut aika märkkää nyt, eli siellä on satanut todella paljon ja siellä on altaissa vettä. Että tämä on taas siinä mielessä hyvä juttu, että siellä sitä vettä löytyy. Miten sitten nämä ydinvoimahaasteet? Tässä ollaan syksylläkin todistettu näitä tilanteita, että sieltä ei ole hirveästi saatu apuja tuohon sähköntuotantoon, niin mitenkä ne vaikuttaa nyt esimerkiksi tulevan syksyn ja talvenkin aikana? Joo, kyllä. Kyllä täällä on hyvin merkittävä rooli ydinvoimalla. Jos taas palataan vähän tähän meidän tehon tarpeeseen, niin tämän päivän 10 000 megawatin tehotarpeesta noin 3 500 megawattia tuotetaan ydinvoimalla. Ja sen verran meillä tällä hetkellä on kapasiteettia tuottamassa. Meillähän on tosiaan ollut nyt, yleensä nämä määräaikaishuollot tehdään Suomessa tässä loppukesästä, alkusyksystä, mutta niin kuin ollaan tuolta uutisista kuultu, mediasta kuultu, niin siellä nyt on vähän venynyt nämä huollot, jotka on ollut vähän tämmöisiä yllätyksellisiä juttuja. Sitten siellä on tullut vähän vikaantumisia, jotka on osaltansa tähän vaikuttanut. Mutta nyt tänä päivänä myös Loviisa 2 palaa tämänhetkisten tietojen mukaan tuossa ilta 6 aikaan verkkoon, jolloin saadaan tämmöinen tilanne normalisoituu täällä meille ja ydinvoimakapasiteetti taas sitten käyttöön. Että meillä on ihan hyvä tilanne silloin, kun kaikki ydinvoima on käytössä, mutta kuitenkin tämä tehotasapaino on sen verran herkkää, että juurikas ei näitä häiriöitä kyllä sitten kestä. Ja tämä on tietysti hyvä meidän tiedostaa myös tulevaa talvea ajatellen. Mitenkäs sitten nämä siirtoyhteydet, kun tosiaan niin kun, vaikka pystytään semmoisessa normaalissa tilanteessa kattamaan se energiamäärä tavallaan tällä omalla tuotannolla, niin mitä sitten niissä tilanteissa, jos se energian tarve tai sähkön tarve on huomattavan suuri ja meidän oma tuotanto ei siihen riitä, niin mitenkäs sitten nämä siirtoyhteydet? Joo, tällä on myös aika merkittävä rooli. Eli muistellaan vaikka viime talvea sen verran tässä, että me tammikuussa elettiin kylmiä päiviä, jolloin meillä oma tuotanto ei riittänyt. Jouduttiin tuomaan sähköä sitten Ruotsista, Pohjoismaista. Sitten sitä tuli myös tuolta etelästä Baltian maista. Nämä on kaksi merkittävää suuntaa meille. Ja tässä nyt sitten esimerkiksi kesän nämä halvat ajat, kun meillä oli tuossa, niin silloin oli semmoinen tilanne, että Suomen ja Viron välinen yhteys oli poikki huoltotöiden takia, vikatilanteen takia, jolloin me ei tätä edullista sähköä tältä meiltä päästy viemään Viron suuntaan. Sitten meillä oli toinen näistä tärkeistä suunnista tuo Ruotsin suunta. Siellä ollaan rakentamassa uutta yhteyttä, tämmöinen Aurora Line on tulossa nyt vuonna 2025, niin tämän valmistumisen, tämän rakentamisen takia, niin meillä oli siirtoyhteysrajoitus tuossa kesällä sitten. Ja taas oli semmoinen tilanne sitten, että kun oli tämmöisiä päiviä, kun olisi tarvittu tuoda meille sitä sähköä siltä suunnalta, niin ei saatukaan niin paljon sitä, kun olisi tarvittu tai pystytty tuomaan, mikä taas nosti vähän sitten sitä hintaa. Mutta tämä parantuvat siirtoyhteydet tulevaisuudessa, niin tämä pienentää sitä riskiä, että meille tuli sitä korkeita hintapiikkejä, mitä ollaan tässä viime aikoina sitten koettu. No, niin kuin tässä ollaan tosiaan käyty läpi, niin tässä on näitä riskitekijöitä
ollut ja niitä tulee varmaan myös nyt tulevan talven osalta olemaan, eli näitä hintavaihteluita voi olla hyvinkin paljon. Mitäs me Iida voitaisiin tässä tilanteessa nyt tehdä? Meillähän on tämä ainutlaatuinen mahdollisuus kiinnittää sitä hintaa. Eli tosiaan Prima Plus-sopimuksenkin, kun kuuluu tämä hinnankiinnitysmahdollisuus, niin pystytään vakauttamaan sitä sähköhintaa sille talviajalle ja samalla sitten turvaamaan tavallaan se, että ne suuret hintavaihtelut ei niin isosti vaikuttaa sitten siihen omaan sähkölaskuun. Ja toki jos itsellä ei ole niin suurta mielenkiintoa ja ehkä aikaakaan seurata sitä sähkömarkkinoiden liikettä, niin meillä on tuossa Prima Plus-sopimuksessa se hinnankiinnityspalvelu mahdollisuus valita niin kuin lisäpalveluna, jolloin meidän asiantuntijat tekee sinun puolesta ne hintakiinnitykset. Ja tämä palvelu on täysin ilmainen jokaiselle Prima Plus-asiakkaalle. Ja tällä hetkellä myös nämä kiinnityshinnat tuonne ensi talvelle on ihan varsin maltillisella tasolla. Eli me täällä ollaan seurattu omien kanaviemme kautta ja keskusteltu meidän kumppanien kanssa ja ennusteet tulevan talven toteumahinnoista ovat hyvin lähellä sitä, mitä tällä hetkellä nämä kiinnityshinnat, jolloin tämä niin kuin riski tavallaan, riskejä voidaan huomattavastikin madaltaa ja vakauttaa sitä hintaa tekemällä näitä kiinnityksiä. Ja toki tämän kiinnityksen voi tehdä myös osittaisena, jolloin sitten niin osa tästä sähköstä tulee kiinnitetyllä hinnalla ja osa taas sitten tällä vaihtelevalla pörssihinnalla, jolloin jos sitten tämä toteutuva hinta onkin edullinen, niin se taas hyödyttää sitten siellä sähkölaskulla. Ja kannattaa muistaa myös sitten tässä sopimuksessa on niin sanottu kulutusvaikutusefekti, eli jos pystyy sitä omaa kulutusta ajoittamaan näille halvoille tunneille, niin sekin näkyy erittäin positiivisesti siellä omalla laskulla sitten alentavana kulutusvaikutuksena. Joo, tässä tällainen lyhyt sähkömarkkinakatsaus tähän kohtaan ja palataan asiaan varmasti näissä merkeissä myös tässä tulevaisuudessa. Ja tässä kohtaa teille kaikille oikein sähköistä syksyä, stressittömämpää talvea ja palataan asiaan. Kyllä, ehdottomasti. Ja ottakaa yhteyttä tänne, me ollaan teitä varten täällä, jos tulee jotain kysyttävää näihin asioihin liittyen. Moi moi! Moi moi!